Terveisiä täältä Saunamajurin pajasta. Tänään meillä on esitellä teille ruostumattomasta teräksestä valmistettu sarana. Sitä voi kutsua esimerkiksi laudesaranaksi tai terassisaranaksi tai polkusaranaksi, ihan miten haluaa. Mutta idea on se, että saranat kiinnittyvät toisiinsa näin ja muodostavat sitten tämmöisen taipuvan tason. Kiinnittämällä näitä saranoita peräkanaan voi tehdä vaikka polun, kuten tässä olen tehnyt. Polun voi kiinnittää tämmöisillä ruostumattomilla ruuveilla toisiinsa ja näin ollen siitä sitten muodostuu vaikka kuinka pitkä polku. Tässä muutaman laudan nyt ehdin laittaa yhteen. Näin ne laudat taipuvat sitten vaikka tuommoiselle rullalle. Ja tätä voi sitten jatkaa eteenpäin. Sitten mulla on tossa tommonen 4 metrin rulla, jonka on valmiiksi tehnyt. Se on tämmöinen piinalla kiinni. Tai sitten on tietysti mahdollista laittaa se nurmikolle. Tässä nyt sitten kuva, kun tuo polku on nurmikolla. Ja sitten seuraavaksi tehdään lauteille pinta käyttäen tuota saranaa niin, että sen pinnan voi ottaa pois ja esimerkiksi pestä. Tässä minulla on valmiina tämmöinen lauteiden runko, jonka päälle sitten alamme rakentaa pintaa. Tässä mulla on sitten 60 cm lautoja sahattu tervalepästä ja nyt yhdistämällä sitten näitä saranoita ja ruuvaamalla nämä saranat näihin puihin kiinni, niin siitähän sitten muodostuu laude, jota voi ottaa kätevästi irti, jos tarvitsee. Tässä se nyt sitten on valmiina ja käännettynä oikein päin. Nyt tämä pinta voidaan tästä sitten rullata näin helposti. Ja tämänhän voi nyt sitten viedä vaikka kylpyhuoneeseen pestäväksi. Saa pestyä sen myös sitten alapuolelta. Tämän ristin nyt sitten säleikkösaranaksi, koska tällä voi tehdä pihapolkuja tai lauteita tai muita säleikköjä. Tämä voisi löytyä vaikka rautakaupan hyllystä. Tällä määrällä saa rakennettua 2 metriä laudetta tai pihapolkua. Kiitos teille kuulemisiin.